Hei kaikki ja tervetuloa tänne Kauneustupen kanavalle. Mun nimi on Erika Pesonen ja mä oon tuolta Erika Beauty-kanavalta. Mä ajattelin tänään käyttää tätä Nyxin Ultimate palettia ja näyttää, että miten käytetään keltaista silmämeikissä. Kauhean monet ihmiset ei uskalla sitä käyttää, joten mä ajattelin antaa teille se pikku vinkkejä, että miten sä saat sitä keltaista vähän semmosen neutraalimman ja vähän ehkä arkeen enemmän sopivamman, koska mun mielestä se on aivan ihana sävy ja sitä pitäisi käyttää myös arjessa enemmän. Joten jos sä oot nähdä ja kuulla mun vinkit ja niksit, niin jatka ihmeessä kattomista. Mulla onkin jo pohja valmiin, eli mun meikkivoiteet, poskipunat, peitevoiteet, kulmat tehtynä, joten me päästään keskittyä itse asiaan, eli siihen silmämeikkiin. Ja kuten mä mainitsin tuossa alussa jo, että tänään mä ajattelin käyttää tätä Nyxin Ultimate Brights-palettia, jossa on aivan ihania erilaisia kirkkaita sävyjä, mutta mä ajattelin, että mä keskityn tänään enimmäkseen näihin keltaisiin sävyihin ja pistän pikkusen tuolta tuota oranssia, että saa vähän syvyyttä siihen meikkiin. Ja sen lisäksi mä haluan ehdottomasti, koska keltaisen kanssa tietenkin sopii kultainen, niin käyttää myös pikkusen kultaista glitteriä antaa pikkusen semmoista lisämaustetta siihen hommalle. Joten, eiköhän lähdetä liikkeelle. Mulla on laitettu nuo pohjustukset silmiin, eli mä oon laittanut ihan perus tämmöistä luomiväri primeria ja sitten puuterilla kiinnittänyt sen. Ja mulla itellä ei ole tarvetta oikeastaan semmoiseen näissä väriä tasoittavaan pohjustukseen, mutta jos sulla on aika paljon sitä silmäluomessa suonia tai muita erilaisia pigmenttihäiriöitä, niin kannattaa ehdottomasti käyttämään semmoista pohjustustuotetta, jossa on jokinlainen sävy mukana, niin se sitten samalla peittää ja tasoittaa sitä, niin se aina näyttää se luomiväri paljon kivemmalta ja semmoiselta niin kuin sharpimmalta, kun siellä on semmoinen siisti niin sanottu tasainen pohja, niin sanotusti. Miksi mä kukaan sanon niin sanotusti? No, anyways, aloitetaan hommia. Mä aloitan tällä ihan kaikkein kirkkaimmalla keltaisella sävyllä. Ja mä otan käyttöön tämmösen aika pehmeän siveltimen. Eli kyseessä on Sigman E38. Ja koska tää on tämmönen oikein niin sanotusti liikkuva, oikein tämmönen pörröinen siveli, niin tää sopii hyvin tämmöseen väriin häivytykseen. Mä puhun tänään oikeesti mitä sattuu, mutta yrittäkää kestää. Mä en viittis ottaa joka on tosta uudestaan, koska mä olisin tehnyt tässä tämän tutoriaalia varmaan jo tunnin, jos mä olisin joka otoksen ottanut uudestaan. Jatketaan. Eli katsotaan tosiaan kaikkein kirkkainta sävyä ihan pikkusen ja aina naputellaan turhat tai ylimääräiset luomiväri pois. Ja mä keskitän nyt tämän kirkkaimman sävyyn kaikkein ylimmäksi. Ja mitä alemmas menee, niin sitä tummemmaksi tämä sävy menee. Eli sitten olen ottanut näitä tummempia sävyjä käyttöön. Ja mä aina tein sillä lailla itse tykkää, että kun mä lähden laittaa niin sanotusti sitä pohjasävyä tai sitä häivytyssävyä, niin mä aina pidän sivellintä tälleen ylöspäin. Ja mä etin sen, missä mulla menee tää mun luomivako, sillä että mä painan tän siveltiä, että missä antaa periksi, missä tunnet, että se luu loppuu, niin siellä on sun luomivako. Ja mä asetan tän siveltimen ihan sen luomivakoon ja lähden sieltä sitten tälleen pyöräviin liikkeen sitä häivyttelemään tänne luomivakoon. Ja pikkusen tonne ylemmäs myöskin. Mä otan aina joka kerta tosiaan ihan pikkusen kerrallaan tää sävyäni. Tai siis luomiväriä. Niin sit se ei tuu yhdellä kertaa aivan liikaa, koska se on aina vaikeampi sitten häivytellä. Mä myös vedän tänne pikkusen alemmas, lähemmäs ripsirajaa. Ja sitten myöskin pikkusen tuon täällä sisänurkassa. Tähän vähän semmoista haloaista tyyppistä silmämeikkiä. Sen on nyt sitten pohja tehtynä. Mä käytän edelleen tämän samaa sivellintä, koska nyt ei vielä mennä hirveän niin kuin tarkkaan työskentelyyn. Mä otan tämän pikkusen tummemman sävyn tää keltaista. Ja nyt ehkä pikkusen enemmän, en nosta sitä ihan tänne ylös asti, mihin mä nostin tämän oikein kirkkaan keltaisen. Mä pistin pikkusen alempana pysyyn tämän kanssa. Niin mä saan semmoista vähän kontrastia sitten tähän enemmän keskitettyä. Mä laitan taas tänne molempiin reunoihin vähän enemmän ja sitten sieltä pyöräytän ton luomivaan kautta, mutta en lähde nostamaan tosiaan sitä yhtään ylemmäs. Saahan keskityttyä se tummin sävy tähän lähelle silmää. Okei, jotta tästä ei tule liian kesäinen, niin laitetaan sitten tosiaan vähän tummempaa oranssia. Tämä on vähän niinku
tiilen sävystä oranssia tänne, niin saa sellaista syksyvipaa siihen enemmän. Nyt mä lähden vähän enemmän levittämään tätä tähän koko liikkuvalle luomelle. Sitten mä otan taas vielä pikkusen pienemmän ja tiiviimmän siveltimen, eli Sigman E32. Ja mä otan taas tätä vähän pikkusen tummempaa keltaista sävyä. Ja lähden tummentamaan täältä molemmilta reunoilta tai oikeastaan tätä oranssin ympäriltä tätä keltaista. Mä haluan, että tää keltainen näkyy täältä hyvin. Että se olisi niinku se niinku pääjuttu tässä silmämeikissä, eikä niinkään tuo oranssi. Sitten mä otan edelleen tän E32, joka on tämmönen tiiviimpi sivelin. Ja mä otan edelleenkin tätä samaa tummempaa keltaista. Ja mä lähden viemään sitä tänne alas. Alas myöskin, koko matkalle. Melkeinpä tuota sisänurkkaan asti. Sitten mä otan täällä samaan siveltimeen pikkusen tätä ruskeaa sävyä tai tuo oranssimpaa sävyä ja laitan sitä ihan pikkusen tänne ulkonurkkaan. Ja ihan pikkusen sisänurkkaankin. Et mä nyt teen periaatteessa tässä vähän sillain vastoin, eli täällä mä laitan keltaista ulkonurkkiin ja se keskelle tätä oranssia, mutta täällä mä pistänkin keskelle enemmänkin tuota keltaista ja oranssia noin nurkkiin. Täällä saa kans aika hauskan näköisen meikin aikaan. Sitten mä laitan pikkusen tää kultaista glitteriä, eli kyseessä on tämmönen liquid, Nyxin liquid, mitä tää edes on, liquid crystalliner. Tämmönen, mä laitan tästäkin linkin tonne alas, että mitä mä oon käyttänyt. Niin tässä on valmiina tää glitteri ja tää liima, niin tää on hirveen helppo. Ja tää sivellinkin on kauhean kätevä. Mä lähden laittamaan tää glitteriä tänne, missä on tää keltaista, eli tänne alas. Sitten mä laitan pikkusen tuonne sisänurkkaan meille semmoista vaaleutta ja semmoista hohdetta. Ja mä käytän nyt sitten Nyxin Strobe and Genius palettia. Eli tämähän on tarkoitettu strobeamiseen, mutta mä käytän nyt luomivärinä. Ja mä otan tämän tänne, mä otan tuon kultakeltaisen sävyn. Ja mä otan tämmösen pienen siveltimen. Laitan ihan pikkusen tänne sisänurkkaan, niin tää vähän aukaisee tää mun meidän silmää ja saa näyttää vähän freshimmin. Okei, sit mä lisään pikkusen rajausta, eli teen ihan semmosen oikein ohkaisen rajauksen. Katsotaan, mä yleensä aina kun mä sanon, että mä teen tosi semmosen kevyen rajauksen, niin se on semmonen kunnon wingliner. Mä yritän tehdä oikein kevyen rajauksen ja mä käytän ihan The Balmain String lineria. Ja tää on ihan perus musta lineri. Mä käytän tänään tämmösiä kolmen tupsun tupspaketteja, eikä välittäkö tää on ihan kärsinyt, koska mä oon käyttää näitä pari kertaa. Näyttää ihan kärsineiltä. Mutta mä pistän ihan muutaman ripsen tai tupsun tommosen kolmikon tonne ulkonurkkaan. Näyttää pikkusen dramaattisemmalta tää silmämeikki. Tämmösiä irtotupsuja on tosi helppo lisätä sitä dramaattisuutta siihen silmämeikkiin. Että eikä se on, ne on paljon niinku mukavammat sitten pitää varsinkin aloittelevalle ripsikäyttäjällekin. Noin. Mä en tee enempää laitteet, mä laitoin ihan vaan muutamat molemmin puolin. Niin tällä saa heti semmosen vähän flirttailevamman luukin näille silmille. Tää on heti semmonen huomattavasti viettelevämmän näköinen mun mielestä. Joo. Jatketaan sitten huuliin. Mä ajattelin, että mä laitan tänään joko ihan neutraalin. Mä en ole vielä päättänyt. Neutraalin tai sitten tummemman. Mulla on Jeffree Starin Unicorn Blood vaihtoehtona. Ja toisen vaihtoehtona on Tarte Lip Paint sävyssä Rose, joka on tämmönen tosi neutraali. Mä pikkusen houkuttais laittaa tää Unicorn Blood, koska tää on tosi tämmönen syksyinen. Mutta. Kyllä mä tein laittaa tän. Joo, kyllä tää on. Tää on sitä, mitä mä tää meikki luki just kaipas. Okei, tässä nyt ois tää lopullinen lukki. Mä kyllä tykkään tosi paljon tästä keltaisen ja kultaisen yhdistelmästä. Ja sitten kun siellä lisää tämän
ihanan tumman huulipunan, niin se oikein jotenkin korostaa tätä silmämeikkiä. Sitten se on muutenkin oikein semmoinen syksyinen, viimeisen päivän syksyinen meikkikompo mun mielestä. Tästä oli kyllä mun yksi lempparityylejä, mitä mä oon tehnyt. Tykkään kyllä kovasti. Mitä te ootte mieltä? Laittakaa ihmeessä kommenttikenttään mietteitä, että voisitteko te käyttää tämmöistä meikkiä, vai onko tää ihan liikaa teidän makuun. Olisi kiva kuulla muiden ihmisten mietteitä. Okei, mutta tää video oli tässä. Kiitos kauheasti, että tulitte katsomaan. Jättäkää ihmiset tosiaan kommenttia, jättäkää peukkua ylös, jos tykkäsitte. Muistakaa ihmiset tilata mun kanavaa, mä laitan sen tähän pallukkana, vaikka tähän mun oikealle puolelle. Ja sit mä voisin jättää tähän vasemmalle puolelle tämän Kauneustupen kanavan, tilatkaa ehdottomasti molemmat. Ei sitten muuta kuin ihanaa loppusyksyä. Piettäkää itsestänne huolta, piettäkää toisistanne huolta. Nähdään teuraavalla kerralla. Moi!